Sä olit luomassa. Luola sekoilua. Joo. Ja tuolla on öljyä. Ainakin äsken oli. Ja tossa öljyä. Eikö se tässä tarvita jonkin verran öljyä? Joo. Odotan hetken peacefulilta, kun kuitenkaan ei saatu vielä tätä taloa edes rakennettua ja nyt on jo hyvä. Tuntuu vaan musta, että alkaako tekkitti vähän aikaisemmin toi, aina kun sä aloitat, niin alkaako se jossain keskipäivällä? Mun mielestä joo. Koska tässä kestää niin vähän aikaa toi päivä sen, heti kun sä aloitat. Totta. Joo, pikkasen hienoskin. Vähän tää outo paikka. Tässä on piitsi, tuolla on aavikko, tuossa on lumimaa, tuolla on lumimaa ja tässä on normaalimaa. Okei. Aika omituista. Ja tuolla on tulivuori, mikä on ihan vitsi iso. Mitäköhän mun tekkiet seikkailustakin oikein tulee? Että mä saan semmosen huonossa. Sitten tulee maailma. Pitäis ruveta perinä tuokiota kohta. Varmaan huomenna. Pitäis kutsua ehkä joku vieras. Vai? Niin, kuvataan sitä huomenna. Mulla olisi ainakin aikaa huomeet. Mutta kai sulla aikaa. Mulla on aikaa. Jos vaan tulee joku vieras kypee, no Kevinkin käy ehkä. No Matti olisi kans kiva saada. Sitä kysellä koulussa. Ei se ole koulussa, jos Matti tulisi vaan. Niin se sitten vähän Matinkin ääntä. Se tuli hetkeksi live-streamissa. Niin. Niin jos katsoisit siis live-streamin, niin tiedät, että kyllä se on. Se on semmonen 96-kiloinen kuva. Ei vaskaan. No eilen tuli joku 8 tuntia, tänään tuli joku tunti. Niin, elikkä tällä viikonlopulla ollaan kuvattu niinku 9 tuntia striimiä. Sitten, onks syysloma kohta muuten? On se tuossa syyskuussa. Eli tässä kuussa. Ehkä. En mä varma. Kyllä se ainakin pitäisi olla. Mistä Tuomo tekee 50 tunnin striimi? Tekeekö? Joo, eikö se muista? Se on sanonut live-streamit pari kertaa. Sitten kun alkaa syysloma, niin se tekee 50 tunnin live-striimi. Otetaanko se koko? Valvotaan samaan aikaan. Sitten kun Mr. Tuomo nukkuu, niin meidänkin nukutaan. Joku muu pelaa sieltä taustalla. Mä menen nukkumaan. Mä taisin jonkun verran aloita. Ei, mut siis jos se on 50 tuntia, että se on 2 päivää. 2 päivää, 2 Mitä? No, mun tyyppi juoksi itsestään eteenpäin. Se on 2 vuorokautta ja 2 tuntia. Mitä? 2 vuorokautta ja... 2 tuntia. Niin, 2 tuntia. Mä kuulin 20 tuntia. Se päivä tänään taas. En mä marmori halua laittaa menemään. No päästäkin voisi ottaa. Pitäis etsiä ruoalla jostain. Niin. Siellä löytyy sitä marmolia. Se on tää marmolin lattia, mutta aloita. Se on niin hieno lattia kyllä. Mitä mun talo vai? Eikö sun vai? Häh? Eikö marmolin lattia niin hieno? Niin. Joo, se on tosi hieno. Missä se dynamiitti oikein tehdään? Mitäs tohon? Dynamiitti. Ei sen tarvii dynamiitti. Miten? Dynamiitti tarvii industrial TNT. Eli tässä on 6 flintistä ja 3 TNTstä. Matti soittaa. Semmoisen tähän puheluun. Sano jos me kuvataan. No mä lisään sen kuitenkin tähän puheluun. Otetaan se generaattori. Me kuvataan nyt. Matti! No, Moi, me kuvataan Emelin kanssa video just. pääsis mä videoon? Pääset! Hei, Matti! No. Me kuvataan huomenna meidän perinnetlohkeo. Haluatko tulla meidän perinnetlohkeo vieraaksi? Ai puhumaan. Niin. Me vaan puhutaan ihan kaikesta. Ja sekoilla. Hyvä. Laitetaan Slenderi. Niin siis Emil pelaa, me ei. Tai mä en. Ness! Ei, sä oot se meidän Slender-pelaaja. Teettekö te nyt videoa?
Joo, me tehdään meidän Juntti-films X-kanavalla. Emil teki tänään meidän toisen kanavan, koska me on niin paljon upottavia videoja, niin ei me kerta kaikki vaan keretä kaikki oppimaan. No, tai siis me ei keretä oppia kaikki samaan kanavaan. Pitää oppia eri kanavalla. Tätä teketkin. Tehdään kompromissi, jos niin mä tuun huomenna. Joo. Siihen teidän ihme juttu. Joo. Niin tulkaa tekee tänään video Tehocraftista. Tehocraftista? Joo. Et tehkää sellainen ja sit mainostatte mun kylää siihen. Silleen mä voin olla huomenna. Okay. Koska? Huomenna. No, ihan sama, vaikka heti. No, heti kun mä oon tehnyt tän videon, niin me voidaan tulla mainostamaan. Okei. Tehdään sit joku... Semmonen 8 minuuttia riittää. Ei riitä. Ei sen kovin pitkä. 2 minuuttia. 2 minuuttia riittää. Pistäkää sen nimeksi vaikka Vierailulla Tehocraftissa. Joo. Ketä se omistaa? Häh? Ketä Tehocrafti omistaa? Tehocrafti. Häh? En mä tiedä, Jomppa perkele. Jomppa perkele? Niin, se omistaa pelinimi. Tää servuudella on nytkin niinku noin 300 pelaajia. Onko? Oo. Mikä siellä on maksimi? Onks tää vissiin 500? Tää on kokeiltu 1000 pelaajan, mutta ei palvelinkone voimansa riitä pyörittää sitä. 500 maksimi. Ja silloinkin se alkaa jo lagaamaan ihan kauheasti. Aha. Tää on hyvä se mun mielestä ainakin. Käypä kattoo mun tekit video, kun me kakkososaa just uppimuus 14%. Mihin aikaan te voitte tulla tänne? Joo, heti ihan kohta mä teen uunia 4 soihtuakin tästä. Vai ehkä mä en tiedä ja sit sanokaa siinä videossa oikein, että nyt mennään Tehocraftiin mainostamaan. Mä sanon laikkasin kyllä. Okei. Hei, lähetään se serveri IP tohon Skypeen. Buenas. Hei Emil! Voisinks mä vaikka kuvata sen videon? Jos sä haluat. Siinä. 176.31.122.177. Ei oo kovin vaikea IP. Mä en muista. Saaks sieltä aloituskamaa? Ei, mut mä voin vipata. Selvä. En mä tiedä, että mä pelaa täällä ikinä, mut... Voidaan me se esittelyvideo sitten tehdä. Ehkä. Tutustumaan tänne. Ennen kuin teet se hienon video. Joo, mä oon tulos koko ajan. 176.3.1.122.177. Oota, mä teen chestin ja oven, niin mä tulen. Direct connect. No nähdään seuraavassa tekkis-video. Se on moro ja Devilin001. Moi. Kuittaa. Sano moi. Kuittaa. Moro. Ja ES kuittaa kans. Ai. Join server. Noin. Mononakeko.